Tervetuloa sateiseen Rigon tapahtumaan. Driftmastersin 5. osakilpailu tällä kaudella. Pari on enää jäljellä tämän jälkeen. Ollaan puolesvälissä kautta. Ja keli on nyt vähän sateinen. Vähän luvannut semmoista sateista, mutta ehkä lauantaina saattaisi olla kuivaa. Tänään ollaan nyt sen torstaissa. Ja tänään on semmonen ekstra treenipäivä. Eli maksullinen treeni ja päästään muutama tunti ajeleen iltapäivällä radalla. Toivotaan, että se kerkee kuivaan siihen mennessä, niin päästään kunnolla reenaan. Auto on sama kuin Ahvenistolla, eli GR1, ja kuten näkyy, niin se näyttää suurin piirtein taas autolta, että lyödään siihen toinen etuvaluumpio vielä kiinni. Ja teknisesti tsekattu. Mitään kovin isoa niin tukivarsien vaihtoja, mutta tämmöistä näin oli niin kuin Ahveniston jäljiltä. Ja vähän kasteria kohta mittaillaan vielä erikseen. Ja kytkin oli toinen vielä, mikä vaihdettiin sitten, vaikka siellä vähän jumpattiin sen kanssa, mutta siihen jäi vielä häikkää ja se on nyt korjattu sitten kanssa tallilla, niin ollaan vähän puuhailtu. Mutta joo, muuten meillä alkaa olla setupi valmis. Tässä on aika lupponen päivä tiedossa, että saatiin tää kasaan ja mennään ilmoittautumaan ja odotellaan iltapäivää. Meillä varmaan 5 aikaa vasta alkaa treeni. Että siihen saakka chillaillaan. Kiva, kun tulitte katsoa videoa. Toivottavasti Masterssi menee tällä kertaa hyvin. Mikäs täällä on homman nimi? Se on muu alusta on Rapannut hirveästi kaikki. ollaan. Kato, mulla on nääkin. Saisko nää tähän jotenkin hienosti? Kato, nyt ne lähti. Nyt ne lähti jo. Joo, keulasta niin kamberit ja kasterit katsotaan. Ja auraukset tietysti. Kaikki keulasta Ahveniston jäljiltä. Koska ne vähän muuttu siellä. Ja ehkä halutaan vähän lisää, mitä siellä on ollut aikaisemmin. Niin Kasterit? Joo. Ja saadaan nyt säädettyä ensin kaikki. Tai kun muutetaan kasteriin, joudutaan säätää kamperit ja auraukset ja kaikki. Niin se muuttaa sitten Niin kaikkea. Se joutuu kaiken tehdä uusiksi sinne. Mitä muuta, auto on tehty, punktitarkastus, kaikki ok. Ei ihmeempi. A-ryhmä ajaa tällä hetkellä reeniä. 5 oli meillä. Olisiko kello nyt? 3:30. Niin kohta mennään. Oliko Ahveniston jälkeen mitään ihmeellistä? Löytyykö sieltä? No ei mitään niinku major damagea, ei ollut. Että pikkusen oli vääntynyt tukivarre ja etukiinnityspiste. Ne vahvistettiin molemmilta puolilta, ne ei pääse. Ne oli aika löysät niinku näin muutenkin alun pitäenkin. Että takakylki palaa, no se sai varmaan eniten noista kuiduista happea. Ja no oli siellä vähän sit oikastavaakin niissä pelleissä, mutta se semmoista pientä nopeet saa, ettei nyt mitään niinku isoa. Et pysy niinku about. Näytti paljon pahemmalta se valleihin ajaminen, mitä se oli. Kyllä. Ei siinä, mennään kohta ajelee. Joo. For that, it was super easy. I found the settings like. That's the point you need to get fast quickly to just focus on driving. Yeah, I wanted to try something and it worked. It's so much better than. No niin, se olisi päivä paketissa ja auto toimi loppujen lopuksi aika hyvin. Niin kuin puhuin, niin aamulla tehtiin vähän kulmien säätöhommia. Mä halusin koittaa vähän spesiaalia. Ja
No, aluksi oli vähän ongelmia, siellä pääsi säädöt vähän liikkumaan. Aika kauan niitä säädettiin ja sitten meillä hajosi vielä laturi. Ja ensimmäinen tunti meni vähän niitten kanssa painiessa, oli vähän huono fiilis, mutta sitten kun saatiin ne kondikseen, pääsi ajaa, niin se oli niinku kerrasta niin ihan saakelin makea ajaa ja tosi helppo. Eli siis kannatti kokeilla vähän uutta säätöä, koska se rauhoitti tuota autoa ja rauhoitti ohjausta ja kaikkea niinku tosi paljon, että kannatti testaa. Tiimi teki hyvää työtä ja saatiin kaikki kondikseen. Ja nyt vaan on pulttitsekki meneillään ja nyt on, siellä on semmoiset hyvät laittelusäädöt, että jos tommosia vetoja nyt saadaan huomenna, niin tulee hyvät lajittelut kyllä meidän puolesta. Ei mulla muuta mitään ihmeellistä. Renkaita on vaihdettu ja Ahvenista logokin on ilmestynyt konepeittoon, niin mikäs tässä ollessa? Täällä on hieno keli eikä tuu edes vettä. Niin. Oliko muuta? Eikö tässä ollut kaikki? Nähdään huomenna. Hei hei. Miksi teit sen? Problem. Mutteri leikannut kiinni. Tuli näin. Tuli ohjaamaan. Onko meille pieni vingunteri? Jos on joku remeli, niin sillähän se saisi nätistynyt. Tuolla ettei jo vanteesta pala. Niin, kun tämmönen 6 millinen, niin se Sillä sampuu. sais halkastua sen. Mä hämmentin, että... Miksi teit? Se en ollut minä ja sitä paitsi se oli vahinko. Tai kun olisi kaupungilla töissä. Voi veli. Älä tuottaa hikoja. Joo, tänään on perjantai. Meillä oli ekat treenit tossa jo. Kaikki meni suurin piirtein silleen kuin eilenkin. Piirit oli ihan ok. Vähän on hiplattavaa vielä siinä just sen vallia, niin siinä on se isoin säätö. Muuten menee aika hyvin. Et välläri on ihan kohdallaan. Ihan ei mennä, tai 2 liidivetoa ei pääse noilla renkailla tällä pidolla. Että liidi ja chase riitti justi, niin sehän riittää meille kilpailuun. Yhden chasein taisin ajaa Conorin kanssa. Meni paremmin kuin odotin, mutta se kämmäs sitten sinne vallille tulossa. Niin viimeinen mutka jäi aamatta, mutta siihen mennessä niin meni tosi hyvin kyllä se chase. Nyt on vielä toinen treeni, käydään vielä ajaa ainakin 1 renkaat ja sitten lajitteluun ja toivotaan, että saadaan hyvät vedot. Saa nyt semmosia, mitä tuossa reeneissä tulee, niin mä veikkaan, että sieltä voisi yli 90 tulla tänään.
Fingers crossed. Show them folks what happened when you relentless and your actions start to match the path for what you intended. Put the time in to perfect the craft, I'm the truest in it. Ain't a doubt about it either. When it's in, you better own it. I'ma shout it out the speakers from a small city where not many make it out the gate. I put my all in it to leave no debate on if I'm great. Plenty folks who got opinions that'll never know the stakes. When you solo every battle and your soul ain't got the faith. I'ma pray, I'm a hero, but I'm Clark without the cape. Put it on, I'm about to fly when I'm almost about to break. Understand you hold a trial and the triumph in your hand. What's the plan? You can't just take what they give you. You a man, you was chose. This life can get darker before it glows, but we shining and it shows through the flows and the prose that I speak. That's why you can find me at the peak. I get the climbing just when it's looking steep. With my feet dragging in place, I'm still keep it moving, holding the pace. Feel the drive I can't ever replace. This the life I chose and my hands still hold. Juhalla alkaa ole hyvä fiilis siellä. Aika rauhallinen. Okei, saa olla rauhallinenkin, ei silloin mitään väliä. Toistaan vaan sitä, mitä ollaan tähän mennessä ajettu. Mut nyt putsaat sen ykkösklipin, se ei saa mennä ylitte. Ja 90 pojat sädään. Tää pojat tekee aika isoja virheitä, kaikki on jossain 80. You see it already creeping towards you in circuits. He flicks in nice and early. Rittenen gets on power and you see the back of that car pop up off the tarmac as he tries to apply the grip down towards the circuit. Rittenen flies through, looks for this outside zone. Very clean line so far from Rittenen. Gets himself into this outside zone. Absolutely beautiful so far from Juha Rittenen. Working that car right into the groove, tags the wall across the line. Incredibly clean line, very clean line. Yeah, just... Silleen sitten. Helppo homma, niin kuin aina. Aika hyvältä tuntui. Edelleen kutoselle pitäisi vähän enemmän aikaisemmin päästä kaasulle, mutta on ihan tyytyväinen. Jep, ykkösklipissä oli ihan pien korjaus. Tavallaan tulit vähän pois siitä reunasta ja menit takas reunaa. En tiedä näkyykö pojoissa yhtään. Mut oli röyhkeä veto. Hyvä. Se oli 95 pistettä, sijoitus 1. Jumalauta, hyvä, hienoa. Yes. By now with this rule change, could top qualify or I could, you know... Joo, eka lajittelu meni aika hyvin. Ei tullut mitään isoja virheitä. Tuli semmonen veto kuin reeneissä. Ja 95 pistettä ekan rundin jälkeen ollaan kärjessä, joten se meni paremmin kuin hyvin. Nyt toiseen sitten ihan samanlaista yritän kyllä, että pikkujuttua siinä oli, mistä sais lisää pisteitä, mutta jos mä saisin edes samanlaisen tehtyä, niin mä oon kyllä tosi tyytyväinen. Katsotaan kuin meidän käy. Mut joo, on hyvä. Mitkä oli fiilikset? Hyvät. Juha ei oo... Siis, no hei, otetaan yksinkertaisesti. Se oli röyhkeä veto. Ja siis se oli just se, mitä tarvittiin. Ja Juha putsasi ne virheet, mitä oli reeneissä. Ja no hitto, olihan se nyt hyvän näköinen. Tästä on hyvä lähteä toiselle kierrokselle. Ja nyt alkoi sataa vettä, niin katsotaan, että haittaako se muita vai meitä enemmän vai... Pää ripsii ihan kunnolla. Joo. Sehän ei haittaa meitä. Ei haittaa tässä vaiheessa. Saadaan ainakin jotain pojaa vietyä tästä lajittelusta. Ja PS, mä en oo vieläkään lajitteluiden fani, vaikka pärjättäisikin. Juha Rittenen this weekend looks like he could be on form to do well here in Riga. Off the stop, he goes to JZ Toyota GR86 off the line, flicks that car to angle, and look at that nice angle as well, right to the edge of the circuit, keep both rear wheels in the outside zone as he flies through right to the edge of the track once again. And look at the front wheels barely moving as he uses that arc to create his perfect line into this zone. Stands on the foot brake and on the throttle, pushes the back end into the sky, the unleash all the grip, all the power into this final outside zone. As Juha Rittenen brings it across the line, it's unbelievably good again. Yeah, just solid. He's got this track's number and he's calling all day long. Pikkusen erilainen se linja. Katsotaan mitä tästä tippuu. Hyvä veto kokonaisuus. Saada. Ei ollut ihan niin hyvä. Podium, it was, I think, James Dean
No, it was Jack Shanahan and 94.5. So great job. But yeah, amazing. So Juha has 94.5. Do you know what, guys? I was just listening to your conversation as you were saying there that Juha was looking extremely comfortable in the car, and me and Juha just had a chat ourselves. Juha, you're saying the car is your friend this weekend. It is comfortable, and you're feeling good. And the back-to-back scores you've just put on the board show that. Yeah, we made some changes yesterday to the car, and I wish we had made them sooner. So thanks to my team for trusting me and making all the changes. And yeah, the car feels a lot more relaxed now, and it's a lot easier to drive. So I'm feeling a lot more comfortable. Brilliant, Juha. Fantastic. And we'll see you very soon. Thank you. James Deania vastaan. Sanahan viitti. I think this is a nice addition of this Masters happening, I think, for the second year already, right? But we get some takes already on the crowd. Two bottles on the grid. Written up in the super car, it's a while ago. There's a player, seeing the car in the I like the background smoke coming through. Yeah, beautiful sunset here in Latvia as they get on the way. Green light ready to go, and this is a glimpse into the world action as they come off the line. It's going to be Juha Rittinen to lead in. James Dean, a nice flick across the stadium, podium by Nick wandering away there for Dean as he lets Juha Rittinen set himself up. Oh, a big transition as Dean tucks himself up on the inside, pops that Mustang onto the curb and go for a transition back as Rittinen fires on angle. Dean struggles to slow it down. Rittinen on a scrappy line there on that transition. As now Dean finds the pocket, puts the front wheel towards the door on that GR86 and across the line. Wondering if the track is gripped up a little bit, if it's tacking up. Nitrous injected 1,100 horsepower V8. A lot of nitrous. A lot of nitrous. A lot of nitrous. There we go. Dean to lead out Rittinen. Will spot the final of the qualifying showdown through it again as they go. Look at this, Rittinen just taking a look over at James Dean. Who's going to initiate first and where are they going to do it? That's what it's all about, feeling each other out. Look at this, Rittinen on the inside, can find the outside line as Dean now looks comfortable. Fires that car right where it needs to be, looks for the edge of the circuit, daps the foot brake. Rittinen now in tow, finds himself through the smoke, goes down, has to make a quick change there. An error from Rittinen in the chain position now, comfortable, finds himself on the door of that Mustang as they get into that last outside zone. It's like Juha a little bit to really find his place on this run, whereas James. Hei, voitettiin laittelu. Meni hemmetin hienosti ajot. Oli aika tasainen kärki siellä, jännättiin aika pitkään tossa, että meneekö joku ohitte, mutta olisiko ainakin 4 ensimmäistä taas olla kaikki samat pisteet, 95, mutta meillä oli se ensimmäinen veto, niin se oli sitten ratkaiseva ja meillä oli siitä korkeammat pisteet, niin voitettiin. Tää on henkisesti iso juttu mulle, koska meillä ollaan vähän
Painittu tuon laittelun kanssa, aina tulee jotain mokia tai autoa on vähän hankala ajaa ja muuta, ja nyt mä oon tyytyväinen, että nyt saatiin se toimii hienosti. Niin nyt siitä ajaminen on vähän helpompaa ja sitä kautta saadaan sitten parempia tuloksia. Ja oon tyytyväinen. Showdownia ajettiin, mutta oli Deani vastassa ja otin ihan pikkasen laittaa pitoa lisää, mutta se pienikin mitä tehtiin, niin se vaikutti ja mä kämmäsin sitä mun liidissä vähän. Se ei venynyt enää samalla lailla. Nyt täytyy vähän pähkäillä, mitä me tehdään huomisen kisan kanssa. Meillä on treeni kuitenkin, kokeillaan, että pystytäänkö ajaa isommalla pidolla vai mennäänkö vaan tolla mitä oli ja ajetaan tasaisen varmaan ajoa. Mut hyvä päivä ja toivottavasti huomenna on myös hyvä päivä. Nähdään silloin. Mikäs tää on? Me ruvettiin selvittää, että mistä tää on. Mut nyt se selvitetään. Pieni höyryvuo. Huomenna pistetään kaikki siihen finaaliin. Se oli mun moka tässä puolivälissä. Tänne painaa kaasua vähän pidempään. Veikkasko Nick nakki sisäklippiä vai oliko se vaan minä? Kyllä se taisi olla vain sinä. Joo. Tuomas. We've got the first battle on the line, ready to rock and roll. It will be our first place qualifier, Juha Rittinen, to take on the young Espen Road from Norway. A rookie this season in Drift Masters, gained that license and now sits alongside a man synonymous in European drifting, a man that everybody looked up to for many, many years. And back this weekend, feeling on form, saying we've made some changes to the car and it feels more comfortable than ever. We didn't see that yesterday in the qualifying showdown, but I was told earlier on that in practice he was absolutely flying. Yeah, I mean, we saw
those cars settled, and we also saw Espen Rhodes really pushing. Look at the intensity in his eyes. Yeah. He is out here to prove a point, to make a name, and keep that Norwegian heritage just pushing. Exactly that, yeah, that Norwegian heritage, on his shoulders right now, but he has all the Finnish fans pushing him along. Does Juha Rinton as they come off the line through the gears, as they slam into initiation, side by side, nice initiation from Juha Rinton, but look at Espen Rhodes on the door of Rinton as they transition. He gets himself caught up on the inside. Rhodes now trying to get himself back into that pocket, into the zone. Juha Rinton though lets that car adjust, lets it wash into the outside zone as he transitions down to this outside zone, and back on the front wheel goes Espen Rhodes, he spins Rinton. Mä haluaisin kyllä katsoa aurauksia ton ekan kolarin jälkeen. Onko se päälle vai mitä siinä kävi? Mä jo päälle kesken ekan mutkan, niin mulla on ratti vähän vinossa. Mä jatkoin ajamista kuitenkin. Näistä ekan mutkan kolaria ollenkaan, kun ne kattoo tota toista vissiin. Jep. Sitä ne tässä nyt painelee, että oliko sulla jo pyörähtäminen tavallaan käynnissä ennen kuin Espeni osui. Sä oot kaasulla. Se on niin hilkulla, miten toi voi nähdä. Se osui muuhun siinä ekassa vitun mutkassa jo. Or did the rotation happen after? So, let's take a look at. Anna mun käydä tsekkaamassa. Okay. I hate doing this because. Eli se tarkoittaa, että se menee mun viaksi. I think that Juha. Ilmeisesti nyt menee sun viaksi, et pääs tsekkaan. Joutuu vetää. You are already run. You have to know. You will drive back. Yes. Tuohan hei, takanakin on jotain. No, katsotaan etupäin ensin ja sitten takapäin. Tuo ajaa, tää menee ihan kuin ajokoira. Onko meillä 10-minuuttinen vai joku määrä aikaa? Ja varmaan vetari rikki myös. Ei me keretä saamaan kuntoon, siellä takapää ihan solmussa. Siis ei me keretä vaihtaa sitä joka tapauksessa. Ollaan jo pihalla. Miten niin? Ne tuomitsi rohkeen voittoon. Miks? Häh? Nyt touhutaan vetoakseli. Elkaput. Eli toinen, Mä uskon, että sillä se pyörähti siinä. toinen puoli, mikä Ahvenistolla. Joo. Toinen puoli. Urakka kusee. Paikalla. Täysin sama juttu. Samat vauriot vetoakselissa kuin Ahvenistolla meni. Sieltä meni sisäpää ja ulkopää poikki. Tässä sama. Niin, tässä voi olla, että on tunnit täynnä tässä vetoakselissa. Aika lailla 10 vetoa eroa näin. Niin. Joo, hyvin mennyt viikonloppu, loppunut vähän aikaisin. Espeni osui muuhun siinä ekassa kurvissa aika kovaa, oli aika liki, etten siinä ajanut jo pihalle. Se ei näy tuossa striimissä oikeastaan ollenkaan, että se edes osuu. Jatkoin kuitenkin täysin siitä, vähän meni linja perseelleen siinä. Ja sit viimeisessä mutkassa, mä en ollut varma, että osuuko se muuhun vai mitä tapahtui, mutta ilmeisesti meillä meni vetoakseli sitten poikki just siinä viimeisen mutkan kohdalla. Ahvenistolla vaihdettiin toinen puoli ja olisi varmaan pitänyt vaihtaa tääkin puoli, koska tää on alkuperäinen, mikä tän auto tehdessä on ollut, niin se on ollut meillä jo, onko tää 4. vuosi kohta. Niin hienosti kestänyt, mutta nyt tuli mitta täyteen just vähän väärässä paikkaa. Eihän tämmöstä voi arvata. Mutta siellä on nyt uusi akseli jo paikallaan ja kaikki on katsottu, että pyörän kulmat sojottaa vähän sinne minne sattuu, kun se osui meihin muutaman kerran, mutta tämmöstä. Hyvää lupassa saatiin auto kyllä niin kuin hienosti ajettavaksi. Että tulevaisuuden kannalta niin näyttää hyvältä, kunhan auto vaan toimii ja ei mulla muuta valitettavaa. Tää on
kaikki on ihan kivaa. Harmi, että nyt kävi näin, koska fiilis oli, että tänään olisi päässyt jo aika pitkälle. Että meillä oli hyvä paikka kaaviossakin vielä, niin harmittaa, kun loppuu tämmöiseen, mikä ei johdu tavallaan niin kuin omasta syystä. Mut lupaa hyvää ehkä ensi kerralla. Toivotaan. Thanks! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.